Äiti, Niin, kultaseni. voisitko tuoda vähän juomista? Sinunhan pitäisi mennä jo nukkumaan. Kun ei yhtään nukuta. Tässä. Juo tämä. Äiti Kiltti, kertoisit vielä sadun. Minkä sadun? No sen, jossa kerrotaan, kuinka isoisä sai tinin. Olen kertonut sen jo varmasti satoja kertoja ja olit itse paikalla, kun kaikki tapahtui. Niin, mutta en ihan alusta alkaen, äiti Kiltti. Sen jälkeen käyn heti nukkumaan. No hyvä. Kaikki alkoi suurella tiellä, suuren kaupungin laidalla. Oli pääsiäisloman ensimmäinen päivä ja useimmat ihmiset matkustivat kaupungista loman viettoon maaseudulle, kuten myös pieni tinikoira. Tai niin se ainakin kuvitteli. Isäntäni palaa kyllä pian hakemaan minut. Asiat nuo kai kohdallaan, toisinaan ei ollaisinkaan, kun yksin vain joudut maailmaa kiertämään, ulos siirtymään. Niin kai joskus voi käydä, hei niin käy. Kenelle vaan niin voi tapahtua. Ei mikään auta, ei sua auta, tuumaakaan silti sä et peränny. Yksin ei oo mukavaa kierrellä maailmaa. Mikä pupuja riivaa? Oletteko kuulleet, jos sensaatio-uutisen puput höykyttivät ketun? Niistä rivioista on nyt tehtävä loppu. Tullaan, lapsukaiset, hiljaisuutta pyydän, hiljaisuutta. Hiljaa, pöllö tulee. Pahoittelen myöhästymistäni, mutta näin vanhemmiten en tahdo oikein herätä ennen kuin kuu nousee. Ja nyt esityslistan kohta numero 1, onko kellään sanottavaa? Olen aivan ymmällä teidän pöllöytenne. Puput ovat kuulemma sotaljalalla. Höpö, puput eivät satuttaisi kärpästäkään. Mutta minua ne hirveät pyrot satuttivat ja täysin ilman syytä. Mitä? Puputhan ovat aina olleet kilttejä. Eivät enää. Ne purivat minua jalkaan. Purivat? Se ei kuulosta kyllä ollenkaan pupuilta. Totta se kuitenkin on. No, koipesi kyllä paranee pian. Jalka voi parantua pian, mutta entäs minun nokkani? Se on vääntynyt. En minä sinä mitään vikaa näe.
Ai ettei muka vikaa. Sinä on ihan hirveä kyömy keskellä nokkaa. No se kyömy taitaa kyllä olla ihan syntymävikaa. Syntymävikaa! Jos saan huomauttaa, niin toki haukan syntymä sinällään oli varsin valitettava Hiljaa siellä tapaus. harakka! Ensin ne hirveät puput moukaroivat minun nokkani muodottomaksi ja nyt jo puhutaan kaiken maailman syntymävioista. Ainoa vika tässä jutussa on se koira. Ja jos metsästäessä täytyy pelätä henkensä edestä, niin ainoa ratkaisu on, että se hirveä rakki häipyy meidän metsästämme. Aivan. Mikä hirveä metakka, hillitkää toki itsenne. Salametsästäjistä on jo tarpeeksi riesaa. Joko se haukkuva hirviökoira lähtee tai minä lähden, näin on näreet. Meikäkin lähtee heti kun nokka on suoristunut. No siinä voikin vierähtää melkoinen tovi. Mitäs tuli sanottua? Ai, en mitään. Taisi olla joku, jolla on samantapainen ääni. Mun pitääkin tästä häippästä, paitsi että sun jalkas on takertunut mun kurkkuun. Et viitsis vähän höllätä. Eikös jalka miellytä, onko siinäkin joku syntymävika vai? No ei toki, niin siropikuja. Kerro minulle, mistä löydän ne puput. Toi kurja piske ei ole löytänyt eläimen eläintä. Ja niin sit Hannibal alkaa vasta lämmetä. Ei aikakaan, niin se johdattaa meidät suoraan päätä pupujussien pesäkololle. Eikös vaan niin, Hannibal? Puski, Hanni, puski. Kato, nyt se on selvästi saanut painon. Nyt ei muuta kuin seurata. Sori vaan, mutta en tiedä missä ne pupujussit piileksi. Hurja juttu. Paras tietää, tai sitten mä syön sut pikkuiltapalaksi. Et kai sä nyt tällaista pientä rääpälettä. Mitä se oli? Kuunnelkaa kaikki. Kuka uskaltaa häiritä kokousta? Tämähän on kerrassaan ennen kuulumatonta. Ne on epäilemättä ne hullut pupujussit. Tuollainen ulvonta pelottaa minun pieniä poikasiani. Taidankin säästää sinut jälkiruoaksi. Ja niin minä annoin sille nimeksi Tini. Ja sen pituinen se. No kultaseni. Joko sinä nukahdit? Asiat nuo kai kohdallaan, toisinaan ei ollaisinkaan, kun yksin vain joudut maailmaa kiertämään, ulos siirtymään. Niin kai joskus voi käydä, hei niin käy. Kenelle vaan niin voi tapahtua. Ei mikään auta, ei sua auta, tuumaakaan silti sä et peränny. Yksin ei oo mukavaa kierrellä maailmaa, joilla onni aina on läsnä. Niillä vaikeus on sitä joskus hahmottaa. Niin kai joskus voi käydä, hei niin käy. Kenelle vaan niin voi tapahtua. Ei mikään auta, ei sua auta, tuumaakaan silti sä et peränny. Kuka ei jaksaa sua aina kannustaa ja toivon se uuden antaa, vai kuinka nyt olis sulla kamalaa. Niin kai voisi käydä,
auta, ei sua auta, tuumaakaan silti sä et peränny. Asiat nuo kai kohdallaan, toisinaan ei oo laisinkaan, kun yksin vain joudut maailmaa kiertämään.